Kari Aronpuron ruumiilla mitattuna Tampereen Hämenkatu on 540,5 KA. Nupukivet näyttävät avaruudesta katsoen sammakon kudulta. Avaruus rakennettiin vuonna 1960 Särkänniemeen. Hissi kuin raketti. Rakettispaketti on nopeampaa syödä kuin tavallinen, mutta kaikkea on purtava viisi kertaa, kymmenesti otettava huomioon, että nielemisen ajaksi hengitys pysähtyy. Nyt mahanpohjan vihlaisu, sielu jää alas ja ruumis nousee. Kahteen silmään mahtuu koko kaupunki. Yhteen, kun puristaa toisen kiinni ja heiluttaa päätä kuin kieltäisi näkemänsä. Kaikki on mitattavissa. On vain valittava oikea yksikkö. Näsin neula on 91 kari aronpuroa seisomassa päälletysten, nupissaan kolme keltaista säkenöivää lamppua.